Tällä hetkellä näette ensimmäisiä ajoja Chromella tänä vuonna, eli pyörä on kilvissä ja vakuutuksissa ja täällä sitä mennään. On siellä isoin vaihe tuvassa. Toinen peili muuten puuttuu, toinen on paikalla, mutta toinen on hukkunut johonkin. Täytyy se metsästää jostain vielä. Kein 80 lasissa ja täällä sitä mennään. Se on kyllä niinku onnettoman pehmeä toi keula. Varmaan ajeli nestettä ihan liian vähän. Wow. Täällä sitä tulee tosiaan köröteltyä pikkuteitä Chromella. Nää on oikeastaan tän kesän ensimmäistä ajoittella pyörällä. Vielä en oo päässyt minkään stunttailemaan, mutta ajateltiin nyt te kaverin kanssa ihan huiviksi vaajelemaan ja tällaisen paikka on yöksytty. Vähän tuulinen päivä täällä on ja näyttää siltä, että saattaa jopa sataa tänään. En mä tiedä, latistaako se tunnelmaa. Kaverikin tulee vielä sieltä perässä. Nää on vähän huonot peilit, nää on joku polkupyörän peilit tai joku, tai näitä on vaan se yksi, mä en tiedä mihin se toinen hävisi. Kyllä noillakin nyt pärjää, mutta voisi olla vähän paremmat peilit.